uusiutuvan. Ensinnäkin tuosta uusiutuvan direktiivin paketista, niin ehkä voi sanoa sen keskeisimmän asian, että tosiaan niin kuin nykyisessä direktiivissä 2020 asti on niin kuin se sitova kansallinen tavoite kaikilla. Tässä ei sitä ole, paitsi että kaikkien pitää saavuttaa pysyä vähintään siitä niin kuin 2020-tavoitteessa, eli meillä se 38% loppukulutuksesta. Mutta siis kaikki se, mikä liittyy tuohon tavoitteen asettamiseen, on siinä niin kuin hallintomallin puolella. Että miten tehdään kansalliset suunnitelmat, miten raportoidaan edistymistä myös uusiutuvassa. Se on niin kuin tavallaan kaikki, on se sitten tehokkuutta, mitä tahansa, mitä siis päästökauppasektorin ulkopuolisten päästöjen vähentämisjutut, ne on kaikki siellä. Mutta tämä uusiutuvan paketti, koska nyt siellä ei ole sitä kansallista sitovaa tavoitetta, niin siellä on itse asiassa hirveästi niin kuin eri sektoreita koskevia niin kuin lainsäädäntöehdotuksia. Eli siellä on sekä tätä uusiutuvalla tuotettua sähköä ja sen tukemista, sitten näitä pientuottajia, uusiutuvan energian yhteisöjä. Se varmaan teitä kiinnostaa, mutta voin sanoa, että ei komissio osaa niihin vastata ja kaikki jäsenmaat on ihan yhtä ihmeissä, mitä nämä on. Siis mä tarkoitan sitä, että mistä nämä tulee ja miten ne on määritelty näin. Sitten on niin kuin uusiutuva energia tuo lämmitys- ja jäähdytyssektoreilla ja samanlailla siellä on tietysti näitä kauko- ja jäähdytysverkkojen avaamista. Sitten tuo liikenne. Meillä tietysti tuo liikenne ja bioenergian kestävyys, ne on varmaan asiallisesti sellaisia, jotka on meille ollut ehkä semmoisia niin kuin, ja tulee olemaankin niin kuin vaikeita, joihin niin kaikkien eniten ehkä on yritetty vaikuttaa, koska noin muut asiat on varmaan semmoisia, että siellä on, niin kuin usea, ne on niin kuin useille jäsenmaille samankoloisia. Sitten on erilaisia alkuperätakuita, hallinnollisia asioita ja tämän tyyppisiä, että mekin ollaan komissiosta yritetty kysellä, että mistä nämä erilaiset ideat tulee, ja ne kyllä tuntuu tulevan joku jostakin maasta ja joku jostakin toisesta, ja näistä valmistelupapereista ei kyllä löydä sitä juontaa, että mistä nämä on peräisin. Ensinnäkin tosiaan niin kuin tämä uusiutuva direktiivi koskee 2021 jälkeistä aikaa, eli seuraavat 10 vuotta siitä eteenpäin. Tosiaan tavoitteena tuo vähintään 27% uusiutuvaa EU-tasolla. Ja kansalliset tavoitteet asetetaan tuossa hallintomalliasetuksen tai hallintoasetuksen mukaisesta kansallista ilmasto- ja energiasuunnitelmasta. Eli meillä varmaan sitten niin kuin tuon kansallisen strategian pohjalta tavalla tai toisella niin kuin tämä valmistellaan. Uusiutuvan sähkön tukijärjestelmistä. Se on varmaan semmoinen niin kuin asia, josta kauhean moni jäsenmaa on nyt kiinnostunut. Siinä on ehkä semmoinen asia, että totta kai niin kuin EU-valtiontukisääntelyä niistä noudatetaan, jos ne on katsotaan valtion tueksi. Mutta siinä on varmaan aika monella jäsenmaalla on niin kuin halua, että siellä ehkä laitettaisiin niitä keskeisiä periaatteita direktiivin, että ei oltaisi näiden loputtomien kilpailupääosaston niin kuin neuvottelujen kanssa niin kuin hidoksista, joka on taas niin kuin oma opetus. Jos tulisi jo esimerkiksi sellainen niin kuin asia, että onko joku teknologianeutraali tai ei. Se on niin vaikea, että sellaisia monet jäsenmaat selvästi haluaisivat. Että jos jotakin, niin kuin vaikka nykyisessä valtiontukisuuntaviivassa olevia periaatteita, laittaisiin direktiivi. Se olisi jonkinlaista varmuutta jäsenvaltiolle. Me tiedetään itsekin, että kun meillä on näitä valtiontukimenettelyitä, ne on tosi hitaita ja epävarmoja. Että tulisi jotain tänne, mutta saa nähdä, komissiohan niin kuin periaatteessa vastustaa sitä, koska niiden mielestä niillä on se toimivalta, koska heillä on niin kuin kilpailu. Toimivalta on heikko. Mutta tämä on varmaan semmoinen, joka käydään. Sitten on tämä avaaminen muille jäsenvaltioille asteittain. Vaikea asia meille. Tämä on nähdä, menikö läpi. Komissio tätä aina yrittää. Yrittänyt toistakymmentä vuotta, että rahoitettaisiin muissa maissa olevia niin kuin uusiutuvaa tuotantoa, mutta saa nähdä, mikä tämä lopputulos on.
Sitten mä en ole kauhean, siis yksityiskohtaisesti mä en itse asiassa ehtinyt tekemään tätä, mutta tämä on tämmöinen, kun täällä on paljon nyt tätä pientuotantoa ja yhteisöä koskevaa sääntelyä. Ja tämä on niin kuin, mitä me ollaan muiden jäsenmaiden kanssa puhuttu ja komissiota yritetty selvittää, niin kuka oikein osaa sanoa tarkkaan, mitä nämä niin kuin käytännössä tarkoittaa. Täällä on esimerkiksi näitä itse tuotettua energiaa koskevia niin kuin sääntelyitä, mistä nämä luvut tulee, siis että totta kai saa tuottaa ja kuluttaa ja pitää saada myydä niitä. Mutta että mitä ne muut tarkoittaa, niin tämä on hirveän niin kuin, tuntuu olevan niin kuin epäselvä, ja komissiokaan ei ihan suoraan osaa sanoa, kun samaan aikaan niin kuin haetaan niin kuin sähkömarkkinoiden avaamista ja kaikkea, että kaikilla on esimerkiksi niin kuin, että niin kuin avoimia sähkömarkkinoita, ja sitten täällä taas on jotain semmoista, että ei oikein tiedä, että mitä tämä tarkoittaa. Mutta tämä on meille epäselvä, mitä se tarkoittaa. Ihan hyvä asia sinänsä, että on niin kuin, että jokainen voi tuottaa itse energiaa ja kaikkea muuta, mutta että tarkoittaako nämä helpotukset jotain sellaista, vaikka verkkomaksuja tai jotain muuta, niin sitä me ei tiedä. Sitten tämä uusiutuvaa energiaa tuottavat yhteisöt, joka meille oli niin kuin, siellä on niin kuin hyvin tarkkoja määritelmiä, että kuka, esimerkiksi siellä puhutaan energiasta eikä sähköstä, mutta ilmeisesti tausta on niin kuin sähkön. Että saa tietyllä lailla määritellyt, jos on yksityisiä ihmisiä tai tämmöisiä pieniä yrityksiä tai jotain kuntia tai jotain muuta, että ne saa niin kuin itse tuottaa ja kuluttaa ja varastoida energiaa. Ja että se on kauhean tarkkaa säännellyt, että miten tämmöinen voi tehdä, koska jokainenhan voi ainakin meidän maassa tehdä sitä. Niin mikä tämän tausta on, niin ainakin komissio selitti meille, että tässä on ollut alun alkaen kyse siitä, että kun tuulivoiman sijoittamista vastaan monessa maassa. Sitten kun on tehty niin kuin ensimmäisiä tukijärjestelmiä erilaisia helpotuksia niin kuin tämmöisille pienille, niin silloin on saatu tämä nimby niin kuin ilmiö pois. Näinkin meille on niin kuin kahteen kertaan nyt selitetty tämä, että mikä tämän tausta on alun alkaen. Että jossakin maassa on sanottu, että kun tuulivoiman rakentaminen on niin vaikeaa, että silloin kun niin kuin paikalliset on päässeet itse osallistua ja hyötyyn siitä, niin sitten ei, niin kuin, ei tule näitä lepakkoilmiöitä. Onko tässä nyt linkki tähän sähkömarkkinadirektiiviasetukseen? Joo, itse asiassa se on niin, että näin on meille siellä, niin kun ollaan käyty näitä sähköpuolen direktiiviä asetuksia lävitse, niin on sanottu, että tämä uusiutuvan energian direktiivin yhteisö on niin kun alisteinen sille sähkömarkkinamääritelmälle, että se on, niin kun, tämä on sen alayksikkö sitten. Tämä uusiutuvan energian yhteisö. Mites käytännössä tai mikä se sisältö tästä tehtävästä on? No se on just se kysymys, jota on koitettu saada selville, että siis pitäisi, me ollaan itse asiassa sitäkin suoraan kysytty, että tarkoitetaanko tällä sitä, että pitäisi pystyä luomaan tämmöisiä uusia jakeluverkkoyhtiöitä, niin kuin puretaanko me tässä jakeluverkkomonopolia? Ja vastaus oli, että kyllä. Ja sitten ne niin kuin katseli hetken aikaa toisensa ja totesi, että meidän täytyy tätä vähän selvittää. Kyllä, ihan sama. Siis ne ei oikeasti ne ei tiedä, mitä ne on ehdottanut. Se on tosi, tosi epäselvää. Että sinällään niin kuin lähtökohdat on ihan hyvät, mitä ne yrittää saada aikaiseksi, mutta että ne ei ole miettinyt sitä läpi. Joo, se on, menee vähän niin kuin semmoisiin tarkkuuksiin, mitä ei niin kuin välttämättä tarvitsisi mennä. Että joo, ja sitten kun me kysyttiin niin kuin siis tuosta uusiutuvan energian puolella, en oikein osannut sanoa, että eikö teillä ole tällaisia näissä ja näissä maissa, näillä on just tavoiteltu tätä nimpyilmiön poistamista. Joo. Joo. Ja sitten me sanoin, että kun siinä on muutakin sähköä, ja siellä on niin kuin laittu rajaksi tuolla puolella, kun se on 18 megawattista, okei, jos ne on lämpöä, sitten siellä on sanottu liikenne, no mitä se tarkoittaa? No se on varmaan niitä sähköä. En osannut siis ihan oikeasti komissio vastata. Ja sitten niin kuin ne sanoi, että kun näitä on, niin kuin ne sanoi, että missä maassa niitä on. Ja sitten me on niiden maiden kanssa kysytty. Sitten ne katsoo, joo, no joo, onko tämä varmaan se, että kun meillä on ollut jossakin syöttötariffijärjestelmässä ollut helpotettu menettelyt tietylle rajoille, niin täällä ehkä tulee se 18 megawattia tai semmoisesta, että mutta nämä on, niin kuin, nämä on koottu ja selitty.
Tämä on ihan oikeasti, että kun me ollaan eri jäsenmaiden kanssa kysytty mitään, niin kaikki on ihan yhtä ihminen. No siellä on ehkä joku, joka tykkää, kun ollaan, että se on kopioitu suoraan jo. Ja näin ei selitä. Me ollaan yritetty noissa jotakin tausta-aineistostakin näitä yrittää selvittää, että mikä niistä on, mutta ei me oikein löydetä. Ja sitten tavallaan ne on eri kuin ne, mitä siellä lukee. No, tässä varmaan, tähän varmaan palataan, mutta mennään tämä läpi. Joo, tuossa sitten tulee alkuperätakuu. Täällä on kaiken maailman, mutta sitten mä sanon just, että täällä on aika paljon, siis nimenomaan nämä on sellaisia, joissa on poimittu varmaan elementti eri maiden järjestelmistä. Että aika monen muuta kokonaisuutta on tehty systemaattisesti. Sitten on varmaan tämä toi lämmitys- ja jäähdytyssektori, prosenttiyksikkö vuodessa, se ei ole sitova, mutta tavoite on, että pitää uusiutuvaa lisätä. Kaukolämpö- ja jäähdytysjärjestelmien avaaminen uusiutuvan tuottaville. Tämä voi olla ongelmainen aika monen kannalta. Sitten on noin liikenteen tavoitteet, joka on varsinainen sotku. Sitten tietysti Suomelle on ollut tosi tärkeä tuo kestävyyskriteeri, siis noille myös kiinteille ja kaasumaisille polttoaineille, biopolttoaineille. No tätä liikennettä mä en kauhean paljon mennä läpi, tämä on tosi monimutkainen. Siellä on laitettu vähän samaan tyyppiin kuin meillä on polttoainetoimittajalle jakeluvelvoite. Mutta mikä pitää mitäkin sisällänsä ja mitkä on jätetty pois, niin se on, ja mille on erilaisia kattoja, niin se on tosi monimutkainen. Ja sitten siellä on semmoinen harmaa alue, joka on oppinut sieltä, siellä on gray area Suomelta, että siellä on paljon, jotka ei ole mistään. Me ei tiedetä, mitä niiden kanssa voi tehdä. Ja kun meillä sattuu Suomessa olla semmoista tuotantokapasiteettia aika paljon, niin me ollaan aika hedittäneet tätä 30% biovelvoitteiden kanssa. Mutta onko tuossa just sitä, että onko jotkut sahanpurut ja... No toi sahanpuru on tuolla. Sahanpuru on ihan hyvin. Sahanpuru on harvinaisin. Se on niinku aina, jotka on selviä. Joo. Ja sit muut kaikki, että mitä katsotaan siihen, että onko se niinku uusiutuvaa vai ei. Niin, ja se on niinku paljon uusiutuvaa, mutta mitä sillä saa tehdä. Että voit täyttää kestävyyskriteerit, mutta niitä ei ole. Että kun siellä on kuitenkin näitä rajoitteita, kattoja ja sitten, että mikä sisältyy tähän. Niin tässä on sellaista paljon, jota meillä ei ole. Siis meillä on paljon semmoista harmaalla alueella, jotka ei sisälly näihin, mihinkään näihin. Mutta se on varmaan semmoinen. Mutta tehokkaasti tuotettu sahanpuri etanoli on ihan ok. Hyvä kuulla. Niin, joo. Että jos tämä pysyy semmoisena. Mutta se pitää olla. Sitten on nämä bioenergian kestävyyskriteerit, jotka tietysti meillä on kauhean iso asia. Ja siinä on kaksi asiaa, on tietysti tämä tuotanto, eli niin kuin sanotaan, jos on suoraan metsästä tai maataloista, niin siitä täytyy olla ne puolet. Eli mutta siellä tulisi sellainen riskipohjainen metsäpuolelle, joka on meidän kannalta sinänsä aika hyvä. Ja sitten on perinteisesti, että täytyy olla se kasvihuonekaasupäästövähennysvaatimus tavallaan se elinkaaren aikainen saatu, sinne pitää olla tehokkaita. Sitten itse asiassa tuohon kiinteiden biomastojen, että mihin sitä sovelletaan, aika korkeita ne raja-arvot. Ja, että tämä oli aika, mä sanon, että Suomi on tätä kyllä opannut aika lailla, meidän ministerit, pääministerit, kaikki vuosia. Siihen nähden, mitä niitä on ollut erilaisia versioita aikaisemmin, oli meidän kannalta aika hyvä. Mutta mä en sitä, koska tämä ei varmaan ole, tämä ei oikein pientuotantoa muutettu kuin liikenteen osalta, niin mä hirveän tarkkaan tästä käystä läpi. Että tämä on tavallaan toi tietysti, että nyt bioenergian käyttö, kun se täyttää nämä mitä täällä sanotaan, niin se katsottaisiin edelleen nolla. Ja siinä on tietysti yksi peruste se, että tavallaan että vaikka metsien hiilinielun pienenne, mitä pitäisi katsoa tuolla uusia sektorilla, eli tuolla maankäytössä.
kun meillä oikeastaan näitä, nämä on niin kuin, näin paljon tähän, niin oikeastaan ton menisin läpi noin, koska mulla on hirveästi, kun mä oon ottanut jostain muusta tämän niin kuin paketin, kun Suomessa yleensä on se eduskunnassa mitä tahansa, kaikki on näiden kestävyyskriteereiden kyllä, ei yleensä palvoja aina. Se on se, joka kiinnostaa, mutta se ei niin kuin musta pientuotannon osalta kauheasti tuttia. Voi tulla niin kuin vaikka niin kuin tulee okei, liikenteen biokaasu, joo, tulee kokonaan, ja sitten tulee varmaan biokaasulaitokset, tai pienet laitokset, ja biokaasulaitokset tietysti ihan niin kuin sähköteho on niin kuin 0,5 megawattia, niin se on kuitenkin, mä en tiedä, me ei ole oikein saatu selville, kun kellään ei ole niin hyvä, taikka on luvattu niin kuin tilasto, että me saataisiin paljon, kun meidän itse toisin, mutta meillä ei niin hirveästi näitä biokaasulähtöä. Ja sitten ne on muut rajat, ne on 20 megawattia, niin se ei niin kuin varmaan mitään pientä ole koko ajan. Okei, joo, se on tämä. Joo, se on tämä. Kiitoksia, niin tässä on varmaan...